Fiksu. Sisään vaan. Jep. Oi. Se tippuu se ase. Se mitä? Se mitä vi? Noniin. Se juoksi. Mitä helvettiä? Hirveetä säätöä. Homma on ihan hanskassa. Siis ensinnäkin nainen haulikon kanssa hämmenty mua liikaa. Mä ammun sitä ohi. Ja huudan sille. Mä ammuin siihen suuteen, että sä juoksi eteen. Just. Se Haiks ampuu teiserille ja muu. Vittu. Oho. Ei niiviskele tolla tavalla. Hirveet tulitaistelut Heittäkää sille täällä. Nyt flashbangit heitetään vähän vaikka. kaasugranaattia. Oho, mä oon kyllä aika haavoittunut. Mä en tiedä onko tää tyyppi edes maassa. Kokeillaan mitä tapahtuu. Onko sulla miksu kaasunauria? Okei, se on cool. Siellä on jäpää, se kiersi tonne pois sieltä kaasusta, on tuolla oikeessa ihan tuon huoneen reunassa yskimessä. Mä heitäs, ei mulla oo enää granaattia. Siinä. Ai saatana.